No mutta oikein hyvää päivää just sulle ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tänään tsekataan taas vaihteeksi, mitä poliisit duunailla, eli vuorossa on uusi reaktiovideo poliisit-sarjaa. Ja taas kerran luvassa voi olla ihan mitä tahansa käytännössä maa ja taivaan väliltä. Ja hei, pistäpä tähän videoon nyt tykkäys, jos oot koskaan nähnyt poliisiauto liikenteessä, ja tilaa ihmeessä kanava. Ja ei muuta kuin mennään asiaan tästä. Tässä lähe asuinalueen. Läheisyydessä on valintatalo ja sen läheisyydestä on kuulunut jonkunnäköistä huutoa ja mellakointia, että mahdollisesti jonkunnäköinen tappelu voisikin olla meneillään. Että. Voihan nyt, koittakaas käyttäytyä siellä. Jos tää laatu on vähän heikko, se johtuu siitä, että tää on jo aika vanha jakso, joten ehkä siinä on käytetty tätä huonompaa kameraa tai vastaavaa, en tiedä. Kohteessa sitten oli toinen partio jo aikaisemmin ja oli jututtamassakin tämmöistä porukkaa. Ilmeisesti heistä se ääni oli lähtenyt. Hei, olitteko te niin jossakin tuossa jotakin riehaamassa? Mitä? Tarkemmin sinne ei sitten selvinnyt meille eikä ilmeisesti toisellakaan partiolla, että mitä oli tapahtunut. Että ei ollut mulla kaupaa. Aikuiset miehet, koittakaa nyt hei vähän käyttäytyä, kun poliisi on kuitenkin paikalla. Ihan tuommoista lapsellista hommaa. Sitten että siinä yhtä ja samaa porukkaa ollaan, että he jäivät siihen sitten piha-alueelle. Ja koittakaa noin sillä, ettei lähistö kauheasti häiriinny, ettei joudu tuulestaan tulemaan. Sanoiks joku noista poliiseille takaisin, kuuliks mä väärin, että koittakaa nyt pärjäillä. Ihan harmittomalta meiningiltähän toi näyttää, mutta kyllä vähän sais poliisia kunnioittaa, ettei tarvisi liikaa lällätellä kuitenkaan. Jäädä nyt alueelle vielä tarkkailemaan hetkeksi aikaa, että niitä on monen elämälösiä jatkuu. Okei, ja takaisin. Alueella ajeltiin, niin yksi henkilö esti sit jo polkupyörää poistukin. Kyllä se niin tilanne sitten sit rauhoittui. Eipä ollut siellä mikään älytön kriisi menossa varsinaisesti, mutta hyvä. Nyt poliisi kuitenkin saapui paikalle tsekkaamaan tilanteen ja hommat etenee. Elikkä saatiin tuo äskenen kolari-ilmoitus tuossa valmiiksi, niin kenttäjohtaja antoi meidän semmoiseen tehtävään, että mennään tuossa Ulvilassa käymään Hansakeskuksen tykönä. Siellä on tämmöinen yleisötapahtuma, jolla on ilmeisesti agentsi esiintymässä. Okei, tästä voi tulla mielenkiintoista. Live musiikkia tarjolla ja kaikkea. Tosiaankaan jo Matin kanssa kauhean pitkään vielä ajettu yhdessä. Matti on hirveän kauan ollut meidän ryhmässä. Mutta joskus muutama vuosi aikaisemmin, vielä kun en ollut valmistunut, niin Jouni toimi mun ohjaajani työharjoittelujaksolla ja sitä kautta ollaan tutustuttu. Eli kenties tämä Jouni on tietynlainen esikuva Matille. Joo. Mitä mihin aikaan muuten alkanut? Ihan just vai? 8. Kestää kuin 0,2. Tuo kahdelta tulee valomerkki. Aina se mukavampaa, kun on vähän erilaisia tehtäviä, että on sitä yhtä ja ainoa samaa. Ja sitten tietysti kun ollaan niin sanotusti tavallisten ihmisten kanssa, ei olla aina niiden rosvojen ja pahisten kanssa. Kyllä siinä poliisinkin työssä on hyvät puolensa ehdottomasti. Jouni kanssa tulee liikuttua, niin yleensä meikäläinen jää sitten kakkoseksi näihin naisten suhteen. Että aina ne menee siihen Jouni ympärillä häärimään aina ensimmäiseksi. No mikä siinä, en ihmettele. Jouni on komea mies, mies parhaassa iässä ja totta kai varmaan tommonen poliisin uniformu vetoaa varsinkin ton tyylisiin naisiin. Miksei? No ei Jouni kanssa voi pitkään olla, se lupas heti vetää puoleen noin naisia siihen. Matti on vähän mustasukkainen. Tää Jouni yksi, se on heti piiritetty siihen. Se on varmaan tuo partiojohtajuus huokuu niin pitkään tosta. No hyvä se ainakin on, että Jounilla ei ole seurasta pulaa, että vaikka partiokaveri Matti välillä kävisikin jossain, niin lähtisi hoitamaan jotain omaa, no miksi se lähtisi hoitaa omaa keikkaa partiossa, mutta jos nyt tulisi tilanne, että Matti olisi vaikka vessassa, niin Jounilla olisi siinä vaiheessa seuraa paikalla, joten Jouni ei ainakaan varmaan koe liikaa yksinäisyyttä. Tarkastustehtävälle mennään Länsi-Pori kouluun pihaan, siellä on joku henkilö. Ilmoittajan mukaan mieshenkilö, jolla on korkokengät jalas ja makailee siellä maassa. Mennään nyt vaan katsoa, että mikä siellä on tilanne. Okei, tämä musiikki saa kuulostamaan tämän paljon ehkä pahemmalta kuin mitä oikeasti on. Ei välttämättä poliisitehtäviä kuulu, mutta käydään nyt katsomassa, että koulualueella kuitenkin oleskelee tällä ja koulukin on loppunut jo. Tai itse asiassa mitä on viikonloppu, niin ollenkaan tänään koulua. Niin
Onko sit tästä takapuolelle? Mihin aikaan se koulu loppukaan? Aini on lauantai. Mitä tässä niinku sit oli oikein? Se makas tuossa ja sit sillä oli naisten vaatteet päällä ja sukkikset jalat. Sit se sanoi, että se tarvii olla rauhassa siinä. Kaikki hyvin, sit se alkoi huutaa, että menkää pois, että mä haluun. Tämä kuulostaa kyllä niin fantastiselta, kun totta kai näissä poliisit jaksoissa aina sensuroida tai muutetaan toi ääni, niin kuulostaa niin priimalta. Joo. Oliko se päihtynyt? En mä tiedä. Oli varmaan. Se oli varmaan kuin 60-vuotias. 60-vuotias. Sukkikset ja korkkarit jalassa? Joo. Rikkinä. Joo, joku filetoppi. Sitten se on normaalia tällä, jos oli ollut peläissä. Hetkinen. Oliks nyt Matinkin vahingossa ääntä muutettu vai kuuliks mä väärin? Eikö se kuulostanut tolleen, että on yhden sana? Oottakaa. Joo. Ollu peläis. Otetaan vielä vähän taaksepäin. Eikö se ihan normaalia tällä, jos oli ollu peläis? Eikö se kuulostanut, että se tulis matalammalta ton hetken aikaa? En mä tiedä, kuuleks mä omiani vaan. Varmaan mä veikkasin. Hetkinen, mikä tuolistuu? Mutta kukas se siellä? Tuolla on joku ainakin tuolla puskassa. Pyörälöity. Ei, tää ei oo sama. Vai onko? Piletoppi ja... Ei tää kyllä mitään miettää. On, siinä on tommonen piletoppi päällä. Ei siinä korkkareita ainakaan. No mut se on varmaan tuolla bussissa. On se on, siellä. On. Pyysetään. Iltaa. Kiinni jäi. Joku taisi soitella vähän. Niin pojat vittuili mulle. Miks ne sillä lailla teki? No sitä, kun mä oon pukeutunut pikkusen erillään kuin joku muu. Opetusta mä lähden kotiin. Onko sä ihan kunnossa, kun sä makoilit siellä? Olen. No en mä makailu, kun mä olin... Mä oon varmaan taas ainoa, joka kuulee omia, mutta mun mielestä kun tän ääntä on muutettu, niin se kuulostaa vähän Jope Ruonan suulta, mut... Huilasin siis todellakin. Ootteks te alkoholia juonut? Vähän. Ihan oikeesti. Oja, vittuille, mä oon ihan oikeesti. Ja mähän huillasin tuossa naisena. Ne sanot jo, että he soittaa poliisit. Mitä, miksi? Tuossa on kyllä ihan hyvä kysymys. Miksi? Jos kaveri on vaan vähän huilinut, siis kai nyt silloin oikeus hetki ottaa lepiä. Että jos ei jaksa pyöräillä, niin se on ihan hyvä käydä hetkeksi ehkä makoilemaan. Vaikka se onkin siinä koulun vieressä, niin mitä sitten? Koulut on sitä paitsi kiinni, jos on viikonloppu, niin en tiedä. Mitä kyllä. Varten? Mitä sä olit siinä koulupihassa, eikö olit? Ajoin kaupungissa ja ajoin siihen ja oli itse. Onko teillä mitään henkilöpapereita? Ja kyllä, 110 lyhyt. Vai se pitää pyörästä kiinni sen? 110. Voi olla, että on hukannut niitä. Oletteko te viisi tulossa? Kaupungista on tulossa ja ei kyllä, mä oon kyllä tätä löytyy. Tätä löytyy. Ihan oikeesti. No mukainen sanoi, että et sä pääs ylös, mutta... Saanko mä huilata tulla matkalla, jos mä haluan? Ei kai ne oli. Varmaan vähän huolissaan susta kuulee, kun sä siellä vaan vakoilet. Niin, joo, varmaan. Ei todellakaan ollut. Eikö ollut? Niin ne teki sen vittuulitän jo. Mutta ootte nyt ihan kunnossa pärjätty. 110. Selvä. No niin. 110! Olipas siinä hupaisa kaveria. Jotenkin ihan suht hyvässä kunnossa näytti olevan, että ainakin pystyy artikuloimaan ihan suht selvästi. Ota hyvää matkaa. Kotiin on päin. Hyvä jatkuu. Saa moi. Ei se nyt kauhean kännis ollut. Kohta se on tuolla jossain pusikossa. Kyllä mä tästä pärjään. Ehkä se ihan syystä huili. Ehkä sen takia se halusi huilata, että totesi, että jos se heti hyppää pyörän selkään, niin ei käy hyvin. Mutta no nyt sitten kaveri lähti pyöräilemään. Toivotaan, että löytää koti ja kaikki menee hyvin jatkossakin. En kyllä ihan vielä tiedä, että miksi ne nuoret soitti, että jos ei millään tavalla ahdistellut niitä tai edes jutellut niille. Ehkä ne sitten nuoret oikeastikin se ärsyttääkseen kaveria, tai sitten ne oli huolissaan tuosta miehestä. En tiedä, mikä tässä oli se oikea tausta, mutta ainakin tällä miehellä oli selkeästi, tai hänellä oli oma mielipide siihen, että minkä takia nämä nuoret soitti, että ei ne mitään huolissaan ollut, mutta 110. Hei, tässä oli kaikki tällä kertaa, pari poliisien seikkailua. Hyvää duunia, oliko nyt sitten Matti ja Jouni, kun se oli tämä naisten mies. Hei, jos sä tykkäsit tästä, niin hei, pistäpä tykkäys ja tilaa se kanava, jos sä oot uusi täällä. Se olisi kuitenkin ensi video ja siihen asti se olisi moro.